meille vaikka pullottaa kivipesty farkku. Nyt poika menet jälleen häpeämään nurkkaan. Laske kuitenkin farkut, niin anustas kurkkaan. Syvällä metsässä, kaukana sivistyksestä, katselen rakkaan äitini puolivälää ruumista, silitellen armista ihoani hänen pitkillä hiuksillaan, hänen sumpilestaan valuvilla lämmintä spermaani, kun ikinen kullio nyt kääntää uuteen nousuun. Rakkautemme oli estotonta. Sain nussia äitimuoria joka aukkoon ja näykkiä hänen kiimasta kovettuneita nännejään, kunnes veri tirskahti suuhun.